Bio- ja elintarviketekniikan insinööri voi toimia teollisuudessa tuotannon suunnittelu- ja johtotehtävissä, tuotekehityksessä ja laadun varmistuksessa. Tavoitteena on antaa valmiudet toimia myös kansainvälisissä myynti- ja markkinointitehtävissä tai itsenäisenä yrittäjänä. Teollisuuden ulkopuolisia työtehtäviä ovat muun muassa bio- ja elintarvikealan valvonta, tutkimus, opettaminen ja suunnittelu sekä konsultointitehtävät insinööritoimistoissa. Oli Kaisan 20-vuotis syntymäpäivä ja hän päätti yllättää opiskelijatoverinsa itse tehdyllä täytekakulla. Kaikki söivät kakkua suurella innolla. Seuraavana aamuna viestinnänopettaja puhui jotain, mutta osanotto oli melko heikkoa. Vakavaa vatsatautiepidemiaa saapuivat tutkimaan Batmanin veljenpoika Bioman ja apurinsa Barbara, jotka ovat oikeassa elämässä muuten bio- ja elintarviketekniikan insinöörejä. He päättivät ryhtyä toimeen. Muutaman päivän päästä oli tulosten aika. Tuomiohan oli melko selvä. Kelataanpa vähän taaksepäin. Onhan se vähän vanhaa, mutta eiköhän se vielä käy. Taitaa olla ihan hyvää. Voi ei. Just. Kaisa päätti hyvittää ikävän tekonsa hankkimalla puhtaan kakun. Hygieniseen elintarvikeketjuun kuuluu puhtaat työvälineet ja pinnat. Elintarvikkeiden tulee myös olla tuoreita. Puhtaat kädet ja kiinni sidotut hiukset kuuluvat myös asiaan. Näin saadaan nauttia turvallisista elintarvikkeista jatkossakin. Ryhdy sinäkin nykyajan supersankariksi ja opiskele bio- ja elintarviketekniikan insinööriksi. Voit toimia asiantuntijana bio- ja elintarviketeollisuudessa. Voit valita työsi prosessilinjojen suunnittelusta tuotekehitykseen ja myynti- ja johtotehtäviin. Bio- ja elintarviketekniikan koulutusohjelman keskeisiä ammattiopintoja ovat biokemia, elintarvikekemia, elintarviketeknologia, mikrobiologia, prosessitekniikka, tehdassuunnittelu, biotekniikka ja yritystoiminta. Nähdään Seinäjoen ammattikorkeakoulussa.